Heippa kaikille ja tervetuloa taas mukaan tänne mun palstalle. Kävin tuossa pari päivää sitten siellä mun ystäväparin siirtolla puutarhan mökillä ja siellä on ollut tarjolla vaikka kaikkea mahdollista mulle mukaan, mutta ei nyt mahdottomia kerralla, että täytyy ensin tänne vähän valmistella paikkoja, että mihin voi sitten istuttaa. Mutta muutaman jutun otin sieltä mukaan. Ihan vadelmaa, ruohosipulia ja mansikoita. Ja mulla on mahdollisuus sieltä hakea myös monivuotisia kukkia, eli perennojaa, niin muutamia varmasti käyn sieltä hakemassa, niin täytyy niille vähän miettiä nyt sitten paikkaa, että mihin ne laittaisin. Mutta aletaanpa katsomaan paikkoja näille, mitä nyt sitten sieltä otin. Silloin kävin ne noutamassa, niin lykkäsin vaan nopeasti tämmöiseen niin sanottuun valeistutukseen tänne penkin reunaan, niin nuo kasvit, niin täytyy nyt laittaa ne oikeasti multiin, niin lähtevät siitä kasvamaan. Tää on ihan hyvä tapa, jos pitää väliaikaisesti, vai jos ei heti jouda istuttamaan tai jotakin muuta, niin ne kyllä pärjäilee tuossa pari päivää, kunhan vaan johonkin multa kumpuun ne laittaa niin, ja vettä perään. Niin. Nyt vaan täältä varovasti nostaa nämä ylös. Ruohosipuulista mä en vielä oikein tiedä, että mihin mä sen laittaisin. Se voi olla, että se saattaa jäädä tähän. Mansikat laitan tuonne toisaalle. Pistetäänpä vähän varjoon tätä juurta, niin se ei kuivu. Ja sitten tämä vattu. Tässä kasvaa juuressa aika paljon kaikkea mahdollista, niin putsainen tästä kyllä nyt nämä pois. Ja taidan ottaa ihan muovipussi, mihin putsaan nämä täällä nimittäin muun muassa maahumalahnos. Tähän mulla ennestään on. Mut voi olla jotakin muutakin. Ei toivottua, niin estetään leviäminen. Otan tästä tämän koko multapaakun pois. Tämähän ei kovinkaan valtaisa ole tämä vadelman juuri. Tässä kasvaa vaan niin paljon heinää ja kaikkea nyt joukossa. Niin se näyttää isommalta kuin onkaan. Aina kun siirtää kasveja pihasta toiseen ja jos ei ole ihan varma, että mitä siellä tyveellä saattaa kasvaa, niin suosittelen kyllä putsailemaan nämä juuret huolella, että sieltä ei tule mitään ei toivottua sitten mukaan. Että jos esimerkiksi kasvaisi jotakin vuohenkelloa tai semmoista oikein ärhäkkää leviäjää, niin mikähän tämä on? Olisiko ideoita? Pitäisikö laittaa multaa ja katsoa, että mitä sitä nousee? Niin, että jos siellä on sitten jotakin tosi ärhäkkää leviäjää, just joku vuohenkello tai tämmönen, tai minttua tai muuta, jotka leviää ihan pienestä juurenpätkästäkin, niin silloin kannattaa ihan siis pestä tämä juurakko, että upottaa sen vesiämpäriin ja pesee kaikki mullat pois ja nykkii sieltä kaikki semmoiset juuret, mitkä näyttää, että ei ole sen varsinaisen kasvijuuria, niin ei sitten leviä omalle pihalle semmoista ei toivottua
Täälläkin on tätä heinää joukossa, niin yritän sen saada pois. Noin. Olisiko se nyt semmonen, että se voitaisiin istuttaa? Ihan hyvän kokoinen taimi. Tänne kun tekee taas tämmöisen kunnon vesipankin, niin se lähtee sieltä hyvin kasvamaan. Eikä kuiva pystyy välittömästi. Noin. Pikkusen vielä tuosta pois. Sitten mä yritän aina tehdä tämmöseen, mikä tämä olisi, vallihauta tähän ympärille. Että kun sitä kastelee, niin ne veet ei siitä valu heti pois. Vaan se jäisi vähän tuohon tyvelle. Noin. Pikkusen tuolta meinaa kraata. Sitten vaan olkee siihen kaveriksi. Laittaa tämä ruohosipuli tähän. Ainakin nyt toistaiseksi. Se on helppo siitä siirtää, jos tulee tarve. Tässä nyt kasvaa siis karhuvattua ja tavallista vattua. Niin ajattelin, että mun täytyy varmaan rajata tätä istutusaluetta vähän, että nämä molemmat on semmosia, että ne saattaa tehdä tai tekeekin juuriversoja. Että ne voi tuolta metrin päästä putkahella sitten ylös. Niin
jonkunnäköinen reuna tähän. En tiedä vielä mistä mä sen teen. Varmaan muovinauhaa tai semmoista laitettava, vaikka mä muovia en hirveän mielellään missään käyttäisi, niin se on ehkä kaikista käytännöllisin. Lankkutiete olisi toinen, mutta se lahoaa sitten jossain kohtaa ja se menee se lattu siitäkin läpi sitten jossakin kohti, niin täytyy sitäkin miettiä. Se nyt ei ole ihan tämän kesän murhe, että viimeistään ensi kesänä sitten sitä rajausta täytyy tehdä, niin pysyvät tässä omalla alueella. Ja mansikat laitan tähän kuukausimansikoiden kanssa samaan penkkiin. Täälläkin on vähän jotain. Otetaanpa niistäkin mullat pois kaikki. Sinne vaan. Onpa hyvin kyllä märkä tuo maa. Auttaa kyllä tosi paljon tuo olkikate pitämään sitä kosteena. Tässä on mukaan raakileetkin tässä yhdessä. Vähän epäillä, että ne ei siitä kypsy. Silloin viime videolla teille kertoi, että kesäkurpitsa kyllä kukkii, mutta ei ole yhtään kurpitsaa vielä tullut, niin täällä on kulkanut alaku. Voi että. Tuommoinen sormen mittainen. Jossain muuallakin näin, niin nyt täällä on kukkia. Onneksi. Nämä on poikakukkia nämä, missä on tämä tämmönen kappea varsi. Ja sitten tyttökukissa on tommonen leveä. Tässä näkyy hyvin. Tässä on poikakukka. Ja sitten tässä on tyttökukka. Siihenkin on kurpitsa tulossa. Pitää nyt lähteä täydentää mun vesivarastoja. Tänne aina 3 kertaa viikossa täytetään nuo isot vesisäiliöt, niin käy sieltä vähän hamstraamassa tänne omiin pikkusäiliöihin, niin on sitten millä kastella. Semmonen projekti nyt sitten seuraavaksi. Mulla on 2 tommoista isoa, onkohan tuo 90 litran ja 80 litran säiliötä täällä, mihin mä sitä aina kerään, ja sitten muutamalla tämmöisellä 20 litran vesiastialla niitä tuolta roijailen. 16 litraa tässä näköjään onkin vain yhdessä. Ja 1 kastelukannu myös messiin. Niin tää on vielä semmonen painomäärä, minkä jaksaa tuolta tuua.